Morjesta ja tervetuloa Nuottamiehen uuden videon pariin. Tällä kertaa aiheena on taas frisbee golf. Tällä kertaa ollaan Lohjalla ja Laakspohjan frisbee golf radalla. Tästä lähdetään heti ykkösväylää pelaamaan ja sehän on par 425 metriä. Ensimmäisellä kerralla en saanut tätä väylää kuvattua, joten tää on nyt kierroksen jälkeen pelattu. Oho, mikä putti. Mutta tää oli tosiaan kierroksen jälkeen vasta uudestaan pelattuna, eli en oikeasti ottanut siitä birdia, vaan pelasin paarin, joten score pysyy tuolla eessä. Kakkosväylle. Tämmönen kiva alamäki. Neppasu sinne. Ei baha. Ja ei baha. Samaa mieltä. Sieltä otetaankin sitten kierroksen ensimmäinen birdi. Ensimmäinen virallinen birdi. Ja scorehan on -1. Väylä 3, 128 metriä, tääkin on par 4. Ja tässä on aika iso ylämäki. Heitin tommosen sijoituksen tohon, olin tosi tyytyväinen siitä, että se jäi keskellä väylää. Tolla heitolla olisi voinut päästä korille, mutta se otti tohon puuhun. Ja täältä sitten lähestytään ja pelaillaan paaria. Näin. Come on, tigeri! Come on, tiger! Väylä nelkku on 98-metrinen. Par 3, sinne laitetaan dessua ilmoille, kuikuilla on vähän perää. Ja tää jää joku vähän reilu 10, ehkä 12-metrinen putti. Ja Aivan mieletöntä! Terve! Huhhuh! Kyllä oli meikä poika fiiliksissä. Oli hyvä mieli jatkaa ton jälkeen kierrosta. Vitosväylä on vähän lyhyempi, sitten taas 75 metrinä, mutta tässä on aika iso alamäki tonne vasemmalle viettävä. Ja mä pelasin sen sitten varman päälle, että tonne jos losauttaisi se alamäki. On makiat paikat täällä. Vois olla aika paha. Todella tyylikäs korin paikka. Hienot maisemat ja puitteet, niin kuin kaikin puoli oli tuolla. Tosi kuivaa ja hyvä pohja. Kutosväylä sitten vähän pidempi, 210. Par 4, aika leveitä väylää. Ja silti pääsin sen ulkopuolelle feidaamalla. Jatkaa siitä sitten paari. Aika leveitä yleisesti ottaen nämä väylät, on tilaa heittää, mikä on hyvä mun tasoiselle pelaajalle, että varsinkin kun on tämmöisiä pidempiä väyliä, niin on sitten tilaa mihin tähdätä, mutta silti sitä tuli puita paukuteltu. Tästä varmaan joku 30-40 metriä kuvakulma määrittelevä, lähestyttiin siihen ja laitettiin sitten bogey siitä loppujen lopuksi. Tää GoPro on kyllä aina vähän tämmönen, tällä on helppo kuvata, mutta monesti tässä menee aina noin asetukset vahingossa vähän solmuuton kosketusnäytön takia, niin kuvasin vahingossa tuolla leveimmällä ja vähän huonommalla resoluutiolla, niin toivotaan, että tästä eteenpäin lähtee vähän paremmin. Ja toivotaan, että heitot pysyy yhtä hyvinä, koska mun tasolle on mennyt tosi hyvin. On muuten hauska toi mantomerkki. Joo, vähän oli teknisiä ongelmia aluksi. Senkin takia se ykkösväylä jäi, tai piti pelata olipa uudestaan. Olipa huono linja, mutta hyvällä skipillä meni. No, mites maistuisi tämmönen putti sitten, kun tuolla aiemmin meni? Ei aivan. Mutta hyvä fiilis tuli tostakin, että niinku lähelläkään. Tämä on ihan törkeen vaikea tämmönen suora putteri. Joo, mulla monesti nämä tämmöiset suorat putteriheitot kääntää joko yli
Tai sitten mä laitan niihin hirveästi hysseä. Pelätessäni sitä ylikääntämistä. Tästä toinen testeri vielä. Harjoituksen vuoksi. Ja ei terve. Ihan shokissa. Nyt kun on putti ollut niin jiirissä, niin laitetaanpa pönikkään. Itseluottamusta pitää olla, mutta se ei saa olla valheellista itseluottamusta. Jatkoin tosiaan siltä ekalta heitolta, koska ei saa huijata. Siitä paaristetaan taas pois. Väylä 9, tiukka vastavalo. Par 3, mitä ihme? Ei oo kyllä par 3. Joo, ihmettelin vähän, kun tossa on ihan hullu tommonen vasemmalle kääntävä linja, mutta kyllä se vaan sai sinne, kun heitti tarpeeksi korkea ja feidaavan. Tai no ehkä onkin. Oli nyt tää sen verran hyvä heitto. Sinne sitten yllättävän hyvin taittu. En mä tiedä, voisiko tässä parempaa heittoa heittää, kun tossa on noita puita suojaamassa tätä korin paikkaa. Niin. Joo, tota vähän. Kyllä tästä silti joutuu. Tota vähän mietit, kyllä se ehkä jos vähän jos feidauttaisi lisää, niin voisi saada tonne lähemmäs, mutta ei hirveästi, koska tossa oli noita suojapuita. Toka menee aina vai miten se menee? Hyviä aineksia on kyllä putissa. Nää on tosi pitkiä putteja mulle. Kaikki silti niinku haistelee. No näinpä. Kymppiväylälle sitten siirrytään ja taas vähän lyhyempi 7-5 ja tässä näkyy hyvin se, että ei ole mitään hullun tiukkoja pillejä nämä väylät, vaan tossakin käänsi aika reilusti yli. Ei osunut väylälle, mutta silti se löytyy täältä niin kuin puttietäisyydeltä. Ja aikamoisia putteja mulla kyllä tuli tänään. Kyllä. Ihan mieletön päivä. Muistakaa nauttia niistä hyvistä päivistä. Välillä niitä tulee. No, pitikö se yksi tämmönenkin sitten? No ei kai nyt sentään. No joo. Ei nyt sentään liioitella. No joo. Siitä paaria kortti. Miinus 2 ollaan. Väylä 12, paar 453 metriä. Joo, himmeä alamäki. Ja sieltä pelataan sitten tonne oikealle tuonne kai. Joo, tässä mä lähdin hakemaan forella tommosta sijoitusta tuohon keskelle. Aika pitkä matka ja sitten tästä putterilla lähäriä korille tämmöstä suoraan. Se nyt ei suoraan ollut nähnykään. No. Hyvällä tuorilla puun kautta sinne putille. Tässä olisi birdin paikka. Aika lähellä. No joo. Nyt en näe korja, mutta oletan, että se on tuolla mäen päällä ja sinne on ihan järkyttävän pitkä matka. 90 metriä ei ole ihan järkyttävän pitkä matka, mutta silloin kun se on ylämäkeä, niin silloin se kyllä on aika järkyttävän pitkä matka. Ja kyllä mä aika kovaa heitin. Ja en ihan täysiä, koska halusin osua kuitenkin tuohon puolen väliin yllättiin väliin. Ja haluttiin alas. Ihan hullu. Mä halusin osua siihen väliin, mutta joo, no ei päästy ylös. Hetkinen! Se oli alarauta. Joo, kato, tää oli tämmönen korotettu kori, niin sen takia se ei mennyt. Justiin. Parfemma väylä. Numero 14. Eikä siinä auta, kun joo, par 5, 195 metriä, ei niinku pituudeltaan välttämättä 105, mutta tää onkin ehkä yksi harvemmista, niinku mä sanoin, että täällä aika se ei onneksi ollut OB:ta, ollaan nyt vähän tässä tälleen pururadalla, mutta tää oli vähän tiukempi, niin sen takia varmaan tuo par 5 ristin tässä. Hieno markkeri muuten. Näköjään pelataan tätä pururataa pitkin tää väylä kokonaan. Ei tuu ainakaan toi mando peliin, kun
pelaa täältä vähän reilusti oikealta. Kertokaapa kommenteissa sitten, että mitä olette mieltä tästä tyylistä, että mä oon sekä puhunut että tuolla radalla, että myös tässä selostan sitten päälle, että olisiko parempi vain jompi kumpi vai miten tämän yhdistelmä toimii. Tässä olisi paari putti, paar viisi ja paari putti. Ei maistu pojalle nyt paari. Klonk. Siirrytään väylälle 15, 65 metriä. Nyt onnistui sitten tämmönen suora heitto. Siihenkin vähän ylikääntämistä tuli. Olipa hieno. Hieno se kyllä oli. Ei muuta kuin kamera maahan, kiekko käteen ja korin pohjalle. Kyllähän se birdi maistuu. Ai että mikä tuuletus. Paikallislini. Akko. Tässä voisi hakea tommosen suoran tai vähän tommosen antsahtavan heiton, mutta kyllä meikälle nää hysset aina maistuu, jos niitä tarjotaan. Ja aika kliininen. Vähän tonne korin taakse. Otan bonus heitto, holari. Okei, taasko tulee holari? Aika hyvä. Ja siitä toinen birdie putkeen. Tärkeää ottaa kahdelta lyhyemmältä väylältä. Halo? 17. Meikäläinen pakotettiin pelaamaan föreä. Heitin puuhun. Mutta välillä sitä on näitä vähän näköjään mannut päiviä tämän tuuripuolella. Oikein kiva tommonen suora linja tonne korin. Vältyttiin mandovirheiltä. Tässä nyt oli se ylikääntävä putteriheitto, mikä mulle monesti käy. Mulla on noin niinku putteriheitot vähän. Tässä näköjään manailasta. Vähän hakusissa, että mä en osaa heittää niinku suoraan, mutta aina kääntää ne yli. No joo, ei siitä sen enempää. Tässä olisi sitten paari seivattavana. Korotettu kori ja... Kyllä! Ai että mä fiilistelen vieläkin täällä, näitä putteja. Sinä olet mestari. Täällä 18. Törkeän hieno väylä. Viimeinen väylä. Tuolta. Kori näkyy ihan suoraan tuolla. Katsotaan, kolmonen tulos. Kiitos, että olette pysyneet mukana tänne asti väylälle 18. Kyllä. Iso kiitos aivan kaikille mukana olleen. Ja tervetuloa myös jatkossa. Tässä on iso hysse tonne ja se näyttää siltä, että siinä on tuo alamäki, että sitä saisi niinku vaan liidettää. Paljon pidempi matka kuin miltä se näytti. Feidas ihan liian aikaisin, mutta ei sitä voi tietää kuin ekaa kertaa heittää. Mutta sitä olisi kyllä oikeasti saanut heittää. Ikävästi tämmösen pikku pusikon juureen. Sieltä pelataan tuommoista hyssäpeliä. No niin. Eti ihan ryökäleen kauan, että missä mun kiekko on, ja kelasin GoProlta hidastettuna materiaalia ja siitä sitten kattelin, niin tuollahan se on. Joo, mä olin tosiaan yksin, no, mulla oli vaan tää GoPro tästä mukana, niin siitäkin saa antaa palautetta, että minkälaista kuvamatskua siitä tuli, että onko näistä yksinäisistä kierroksista mihinkään. Luotetaanpa mä siihen kyllä puttiin ikinä tykkää nyt yleensä yksin edes käydä kierroksella, mutta nyt oli autohuollossa, niin sillä aikaa kävin. Ja siitä taas hyvällä putilla. Kyllä maistuu, kun putti kulkee, niin paari pelastui sieltä ikalta väylältä. Se oli sitten miinus kolmonen kierrospaketissa. Ja näin. Hei! Kiitos, että katsoit videon. Kerro kommentteissa mielipiteitä, kehitysehdotuksia, ihan mitä vaan. Ja tervetuloa uudelleen, Meikäläinen kuittaa. Ciao!